Hämäläinen, Silva, Jääskeläinen, häntä sen verran tuossa rikkoa, että jäähy on tulossa, mutta siirretty rangaistuksen aikana. Taru Martikainen antaa Oona Hämäläiselle sellaisen syötön, josta on helppo tehdä 1-0 osuvaa. Vivi Heikkinen käy poimimassa pallon takaisin omalle joukkueelle. Granqvist. Oi! Oi kun on vaikea tuo pallo, minkä lopulta Elli-Noora Hyvösen maalia kohti suuntautuu. Laukaus on laidasta ja nousee keskeltä. Syöttö Vivi Heikkiselle. Heikkinen kääntää kämmenelle ja siinä Marika Lappi ehtii peittämään. Kamilla Granqvist kuitenkin maaliin edessä vapaana ja Mikaela Backmanin syötöstä vie kotijoukkueen 3-0 johtoon. Ei tuottanut tulosta tuo. Ojala ja voisiko sanoa, että tussahdus oli tuo, kuinka pallo lopulta maaliin saatiin, mutta jälleen kerran. Jääskeläinen maalin taakse, Varis. Ja nyt onnistuu Kiia-Maria Kuru maalin edestä. Vahva on tuo velhojen aiemmin ottelussa. OIF on kuitenkin erinomaisesti puolustanut velhot näiltä. Pois näiltä maalipaikolta ja nyt saa Kaisa Kantokorpi viimeistellä tyhjiin. OIF on onnistunut yksi kerrallaan maaleja tekemään ja näin soi summeri. Ei ollut varmastikaan vierasjoukkueelle sellainen ottelu, jota he täältä Ingman Areenalta tulivat hakemaan.